hevosten ja hevostalouden rooli muuttuu yhteiskunnan muutoksen mukana ja niin kuin Martti sanoi, niin myös päinvastoin, että hevonen muuttaa yhteiskuntaa, näin on. Ja tämä suuntaus, mikä nyt sitten on, kun kansainvälisesti ajatellaan, eikä niin kuin vaan täällä meillä, niin se on osa selkeää vihertymistä, jos tämmöistä sanaa saadaan käyttää, pehmeitä arvoja, tämmöistä slow-ideologiaa. Tämä on fakta, vaikka joku sanoo, että hän ei toimi hevostalalla enää sen jälkeen, jos hevosia vaan taputellaan, mutta eihän mehän edelleen koulutetaan niitä ammattilaisia, jotka kaiken sen takana on, että ylipäätänsä koko hevostouhua perustuu sitten lopultakin niin kuin, ammattimaisuuteen ja kaikki se, mikä siinä niin kuin näkyy niin kuin taustalla ja nämä käyttömuodot ja muut, niin ne luo nimenomaan niin uusia elinkeinomahdollisuuksia, oli se sitten maaseudulle tai maaseutumaiseen ympäristöön tai maaseutujen liepeillä oleviin tai kaupunkien liepeillä olevaan maaseutuun tai sitten näihin tosiaankin kaupungeissa oleviin palveluyrityksiin ja niiden mahdollisuuksiin, siitähän niin kun sitten on kysymys. Ja täällä on puhuttu ja kysytty siitä, että mitä käy niin sanotulle vanhalle tai mikä raviurheilun tai ravitalouden asema, niin suhteellinen merkityshän muuttuu siitä, että ei päästä yhtään mihinkään, koska me mennään kohti sitä, mikä niin kuin Euroopastakaan on, mutta se niin kuin vanhan hevostalouden kasvu ei varmaan niin kuin enää suhteessa ole sitä, mitä sitten on ja jo muutenkin no sitten niin kuin, se, että me saadaan näitä nuoria, joita tuossa kuvassa on, ja sitä kosketuspintaa, rajapintaa laajempaan osaan yhteiskuntaa, niin se vie tietysti myös siihen suuntaan, että näiden eri alojen suhteet muuttuu, mutta se ei ole mitään vastakkainasettelua, vaan se on sitä ajankulkua ja sitä synergiaa, mitä me haetaan. Ja nyt en tiedä, jos hyöty-sana voi olla tuossa vähän huono, mutta kuitenkin siitähän on kysymys, että me niin sanotusta tässä olemassa olevassa hevostaloudessa, niin meidän täytyy nähdä ne mahdollisuudet, mitä sitten se kaikki uusi toiminta tuo tullessaan, oli se mitä hyvänsä. Ja jatkokertomuksena tämä jatkuu tuolla jalostuspäivillä, jossa minulla on mahdollisuus puhua siitä lyhyesti, mitä uusi hevostalous tuo haasteita hevosjalostukseen, koska siitähän on kysymys. Me ollaan, tai ketkä on ja monet meistä on tavannut näitä uuden hevostalouden yrittäjiä ja me tiedetään, että se on jo oma asiansa, mitenkä sinne sitten tuotetaan sopivaa hevosmateriaalia ja nimenomaan sitten niitä hevosia, jotka palvelee sitten entistä enemmän näissä uusissa tehtävissä ja siinä varmaan niin kuin Suomen hevosella jo taustaltaan monipuolisena rotunakin on sitten omat mahdollisuutensa, jos niitä ei haluta hukata. Ja kaikessa niin kuin tärkeää on tosiaan niin kuin sanoin, niin se ammattimaisuus ja ammattilaisuus, että se kuitenkin on se, mikä siellä on. Ja sitten meitä on iso joukko harrastajia ja hevosenomistajia ja erilaisia, jotka sitten tätä hommaa sitten pyörittää, mutta ammattilaiset tuottaa sitten meille ne palvelut ja mahdollisuudet sitten niihin ilojen ja surujen ja muiden kokemiseen. Hyvä, kiitos Markku.